Tervetuloa polkuja työelämän koulutukseen. Koulutus alkaa Jyvälän Settlementissä Palokunnan kadulla täällä Jyväskylässä 12.4. ja päättyy 27. Ja siinä välissä on työharjoittelu kesä-heinäkuussa. Koulutus on suunnattu kaikille, jotka ovat työelämän ulkopuolella tällä hetkellä. Minä olen Mikkosen Ulla-Riitta, tämä koulutuksen vetäjä eli hankekoordinaattori. Ja minun opetustunteihini sisältyy työelämätietous, jossa vähän sitten kartoitetaan, minkälainen sinun taustasi on. Ja sitten näitä työelämätaitoja kartoitetaan tällä tuntien aikana. Koulutuksen edetessä haetaan niitä työpaikkoja konkreettisesti tai sitten koulutuspolkuja, jos olet täydennyskouluttautumassa tai haluat kokonaan vaihtaa alaa. Mä olen Timo Pihlajamäki ja digitaitojen opettaja tässä polkua työelämää koulutuksessa. Opetellaan ihan tietotekniikan tietokoneen käytön perusteita, mobiililaitetta, sosiaalista mediaa. Sitten käydään läpi kuvankäsittelyn perusteita ja ihan hyvin laajasti sekä Microsoftin että Googlen työkaluja. Me täällä polku- ja työelämää koulutuksessa halutaan auttaa sinua eteenpäin, minä digitaidoissa ja Ullis työelämävalmiuksissa. Rohkeasti vaan mukaan tänne.